Meillä on tupla haaste tälle alkaneelle vuosisadalle. Pitää pelastaa ihminen, jatkaa vaurauden kasvua ja pitää pelastaa maapallo, säästää luontoa. Miten me nämä yhdistetään? Ja miltä maailma näyttää 100 vuoden kuluttua? Pitkällä tähtäimellä meidän ongelmat ja ratkaisut vai jotain ihan muuta kuin mitä me tällä hetkellä ajatellaan. Jos haluat kuulla näistä teemoista lisää, tule Innovation Summittiin.